tuolla ilman ja pakki pystyy, saatanaa. Sä pystyt siihen! No niin! Kova nyt. Sentti! Joo! Present! Mukko! Yes! Joo, kyllä ihmestä. Hyvä. No niin! Painalle sitä sitten. No niin! Kato, että ei turhautunut hei tänne nyt. Kunnolla ilmaa saa. No niin, jää! Sä pystyt siihen! Jukka! No niin! Joo. Kaksi. Joo. Press! Mennään! Neljä puoli. Ihme.